No niin, morjesta vaan. Ja tervetuloa tänne Jalmari sitä tarinanurkkaa. Ja tänään puhutaan tämmöisestä asiasta kuin markkinoinnin strategi ja sales copywriting ja nimenomaan Eugene Schwartzin tätä Stages of Market Sophistication. Eli se, mihin täällä koko hommalla niin kuin tähdätään, niin se on se, että kun ollaan semmoisessa tilanteessa, että syystä tai toisesta se mainonta ja markkinointi ei toimi eikä vedä, eli mitä silloin voidaan tehdä ja mistä se voi johtua. Eli joskus ollaan siinä tilanteessa, jos sitä markkinoinnin karttaa luetaan tavallaan väärinpäin, eli tämä market niin kuin sophistication ei ole hanskassa, niin riippumatta siitä, mitä siellä tekee päivittäisellä tasolla, siis ihan ne käytännön taktiset asiat, että minkälaisia mainoksia laitetaan ja minne, ja paljonko budjettia, ja niillä ei ole mitään väliä, jos se niin kuin markkina on mennyt jo ohi siitä omasta tavallaan kompetenssitasosta, ja nyt mä näytän mitä sillä niin kuin meinataan. Eli tämä kaikkiaan perustuu ensinnäkin Eugene Schwartzin tämmöisen kirjaan. Tämä on yksi markkinointi, direct response markkinointimaailman legendaarisempi opuksia, ja tarina kertoo, että oli aikana Amerikan kirjastojen varastetuin opus, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta tämä myös maksoi pari vuotta sitten vielä Amazonissakin joku $800 peruspaperiversio, ja nyt tästä tuli joku halvempi versio, tai myös semmoinen niin kuin uusi versio, jonka saa ihan kohtuuhinnalla, niin totta kai kannattaa tsekata. Ja nyt mitä se niin kuin kokonaisuudessaan tarkoittaa, se tietoisuuden taso, eli ne sophistication levelit, niin niitä on niin kuin 5 stagea. Ja lyhyesti se tarkoittaa vain sitä, että montako vastaavaa tuotetta se kohdeyleisö on nähnyt, eli kuinka kauan sitä kategoriaa on niille paukutettu. Eli toisin sanoen voidaan kelaa, että onko se sun tuote niin kuin, tai kilpailijan tuote, niin se ensimmäinen, mitä ne ihmiset ikinä näkee siitä kategoriasta. Tätä nyt lähdetään tästä purkamaan. Yes. Ja nyt se nimenomaan se, että se markkinoinnin täytyy olla linjassa sen markkinoiden sivistyneisyyden, eli sen tietoisuuden, sen skeptisyyden tason kanssa. Ja nyt tästä on nämä klassikko esimerkkejä, niin kuin se alkuperäisessä kirjassakin painonpudotus, että mennään kerta tämä läpi. Eli kun sinä olet ensimmäinen markkinoilla, sä vaan menet ja tarjoat tuotetta. Sun ei tarvi mitenkään niin kuin, tavallaan tehdä mitään super benefit tarjousta sitä, vaan sä voit sanoa ihan vaan, että hei, et pudota painoa. Niin kuin joskus tuli vuosikymmeniä sitten ensimmäisiä painonpudotustuotteita Suomessakin näkynyt TV-shopissa kaiken maailman kuminauhan vieteriviritelmiä vuosikymmeniä. Ja silloin se on, ne ihmiset näkee ensimmäistä kertaa, niillä on se tarve, niin se saa ne ottamaan sitä actionia, jos ne ovat ottaakseen sitä actionia ylipäätänsä. Sitten level 2, ollaan toinen markkinoilla, tavallaan siihen rupeaa tulla enemmän niitä tarjoavia tahoja, muita firmoja, niin ne edelleen puhuu sitä samaa, mutta se täytyy vaan tuoda niin kuin isompana se lupaus. Eli tästä tapauksessa vaikka pudota 10 kiloa painoa. Sitten kolmas taso. Sitten kun sitä ykkös- ja kakkostaso on niin kuin paukutettu ja se ei enää niin kuin tehoa se viesti sen takia, että täytyy nousta kontrastina esiin muista, ja siinä kohtaa, kun kaikki firmat huutaa sitä samaa, niin ei siellä kenelläkään ole enää mitään niin kuin uniikkia, mitään unique selling pointtia, kun ne kaikki on sitä samaa. Ja nyt se, miten tässä niin kuin puhutaan, lähestytään sitä, niin se on niin sanottu mekanismi, eli sulla on taas se, mitä aikaisemminkin on sanottu, ja sitten jonkinnäköinen niin kuin, mekanismi, joku sellainen niin kuin looginen selitys, että miksi tämä toimii, joka voi, on tässä tapauksessa vaikka esimerkiksi karppaamalla, eli ruvetaan puhumaan siitä ylipäätänsä, että niin, että itse asiassa karppaus on tämmöinen menetelmä, että kun syödään niin kuin vähän hiilihydraatteja, niin sit rupeaa niin kuin homma toimimaan. Eli siinä on taas jotain niin kuin uutta, ja se on se novelty-efekti, joka ikävä kyllä myös sitä maailmaa aika usein niin kuin vie eteenpäin, riippumatta siitä, onko asiassa mitään järkeä. Joo, sitten level 4, nämä on sen takia pinkkinä, että nämä molemmat näitä mekanismileveleitä, eli taas sama juttu, tarjoat tuotet ison lupauksella ja nyt mekanismi, mutta senkin pitää olla parempi, senkin pitää olla syvempi, sen pitää olla uudempi tai jollain tapaa niin kuin taas ekstra. Eli esimerkiksi pudota 10 kiloa painoa elimistön ketositilassa,
Eli siis jos syödään lähestulkoon, niin ei ollenkaan hiilihydraattia, vaan sitten enimmäkseen rasvaa ja proteiinia, niin sitten se elimistö menee ketositilaan ja se voi ruveta polttamaan sitä rasvaa hiilihydraatin sijasta tai miten nyt meneekään tämä teoria. Mut tässä on kuitenkin tämmöinen, että paljon syvempi taas ja tämmöinen tieteellisempi ikään kuin selitys. Sitten level 5. Tämä on se viimeinen. Se markkino on niin mitta täysi. Sua ei uskota ja sitten vaaditaan uusia luovia ratkaisuja. Tässä kirjaspuutti oli semmoinen joku identification-homma. Se ei ehkä ollut kirjan parasta antia, mutta yleensä kun tästä keskustellaan tai tästä lukee, niin se on vaan semmoinen, että joku tarvitaan joku sen niin luova alkuräjähdys taas. Että joko sä olet koko markkina korvautunut, että tulee joku uusi korvaava tuote kokonaan, tai sitten täytyy jotain, niin kuin, tavallaan jonkun täytyy muuttua olennaisesti, jotta se rupeaa taas toimimaan. Eli jos mikään ei muutu maailmassa, niin sitä ei sitten sillä pelkää markkinoinnilla enää vaikea saada skulaamaan sen takia, että se on niin kilpailtua. Ja sitten tässä on vielä tämä vasemmalla näkyy, että nyt se sivistyneisyyden ja skeptisyyden taso, niin ne on ikään kuin synonyymejä tässä. Eli kyllä se ihminen, mitä sivistyneempi, eli mitä enemmän se ymmärtää, että täällä on okei, että nämä ei ehkä aina ole pitänyt paikkansa tai jotain, mitä ikinä onkaan, niin tuonne alaspäin se kasvaa. Niin kuin tässä nyt nähdään koko tämä tavallaan selitys, sehän takia ne palkit kasvaa, että täytyy aina niin kuin lisätä sitä värikynän määrää. Ja tämä on just se, mitä sitten tässä kohtaa niin kuin on se, niin kuin, että tekee sen research ja rupeaa katselemaan, että mitäs nämä markkinointi tai siis muut firmat tässä niin kuin koko niin kuin universumissa tekee, että minkälaisia asioita siellä jutellaan ja sitten niin kuin lähtee skauttailemaan sitä, että missä se oma bisnes nyt menee. Yes. Ja sitten tässä on näitä muita niin kuin esimerkkejä, että esimerkiksi tämä liittymät nyt on ihan klassinen, että aikanaan 90-luvulla, kun rupesi tulla kännykkä liittymään, niin eihän siellä aluksi tarvinnut mitään muuta, kun sanoo, että hei, tässä sun liittymä. Sitten rupesi tulla ilmaisia puheaikoja, tekstareja, 30 minuuttia puheaikaa ja 15 ilmaista tekstaria kuukaudessa. Seuraava laitto 50 minuuttia ja 30 tekstaria, sitten toi 100 ja 500, ja lopuksi päädyttiin siihen, että se oli oikeasti jotain 1000 minuuttia plus 500 tekstaria. Et aika nopeasti se lähtee sitten niinku lapasesta taas, koska sun täytyy nousta kontrastina esiin sillä sun viestillä. Jos ei nouse kontrastina esiin, niin kukaan ei kiinnitä siihen mitään huomioon. Palaan tähänkin vielä myöhemmin. Ja no sitten kaikki muut tuli ne kaupantekijäiset aikana sai, oliko se nyt, joku semmoinen oranssi brändi oli, joku tarjoin, sieltä se ainakin jotain ihme toppatakkeja aikanaan, kun otti uuden liittymä ja sitten tuli prepaidit ja dataliittymät, et cetera. Ja sitten ihan sama, vaikka tämmöisessä, jos mietitään, että miten näitä e-mail-service, kaiken maailman sähköpostijärjestelmiä on myyty, niin alun perin se on ollut vaan, että hei, että sulla on tämmöinen järjestelmä, että saat kaikki sun tiedot sinne, siis yhteystiedot, ja se lähettää sieltä niitä, sun ei tarvitse käsipeliin lähettää, että mistä ihme omasta sähköpostista yksi kerrallaan. Sitten on niin kuin lähdetty liikenteeseen. Sitten sen jälkeen tuli vähän jotain muuta, vähän jotain automaatioa. Nyt nykyään on kaiken maailman artificial intelligence-hommia, ja nyt päästään vaan siihen, että jos mietitään sitä, että miten sä niin kuin myyt tänä päivänä sähköposti automaatio tai CRM, niin jos se sun niin kuin ykköskulma on se, että hei, save time and money, niin se ei ole ollut kovin niin kuin validi pointti ihan hetkeä, vaikka sitä edelleen näkyy. Sillä ei saa, kukaan ei ota siihen, niin kuin, kukaan ei reagoi siihen millään tavalla, kun se on niin kliseinen ja käytetty, että siellä täytyy jotain muuta niin kuin sanoa ja myös totta kai siinä tuotteessa muuttua. Näin. Nyt tämä osa yksi päättyy tähän, huomenna pistän toisen osan. Sieltä tulee vielä tähän niin kuin sitten tavallaan jatko-osa ja lisätietoa, eli just, että miksi ne markkinat hyppäisivät tasolta toiselle, että onko se vain niin markkinamaakari ja oma päätös. Sitten tuosta arvioidaan kevytyrittäjyyden tilaa tästä näkökulmasta. Mulla on muutama mainosesimerkki, mitä on tullut vastaan. En tiedä kevytyrittäjyydestä alana mitään, mutta olen sitä totta kai mainontaa seurannut. Ja siinä on äärimmäisen mielenkiintoinen kelata sitä, että ollaanko siinä nyt vaiheessa yksi vai kaksi vai miten onkaan. Ja mulla on siitä hyviä mainosesimerkkejä. Ja sitten vielä se, että miten koko markkinan kehitys tällä frameworkilla voidaan arvioida ja miten se sitten kytkeytyy niin kuin myös tuotekehitykseen, koska nyt se pointti on se, että jos se tuote ei kehity, niin silloin ei voi kehittää muuta kuin värikynää, eli valehdella. All marketers are liars, mutta ehkä sitä kuitenkin niin kuin sit lähtee siitä, että sen tuotteen täytyy myös kehittyä, jotta siitä voi sanoa jotain sitten uutta. Niin tämmöisiä asioita, mutta hei!
kiitoksia seurasta ja pistäkää kommentteja, millä tämä kuulosti, jos joku jakso tänne asti katsoa. Hyvä juttu. Moro!